Ja se paineistui sen testin aikana. Joo, okei. Okay. Mutta se, että muuten niin aika odotetusti kyllä reagoi. No, se tarkoitus tässä on, että aiheutetaan vähän sitä stressiä ja painetta. Kyllä. Okei, no sen takia annettiin se 3. laukaus vielä, että haluttiin tarkistaa se, että se on nimenomaan laukaus kokemattomuutta. Joo. Että se ei lisääntynyt se reaktio eikä siihen liittynyt pelkoa. Kyllä. Juoksepäästävyydessä ei ole ongelmia. Se on ihan joka suhteessa. Onneksi tuolla purukalustolla ja koolla, niin se on hyvän tahtoinen juoksepäästävä avoin kaikissa tilanteissa. Sylin tuleva, jos sanoo. Hyvässä mielessä. Kovuus, se koiran muisti, miten se noita paikkoja, missä on jotakin ikävyyksiä tapahtunut, miten se niitä muistelee, katsotaan väistääkö se niitä, niin se alariha on se semmoinen niin erikoiskoe siinä, niin sen verran se väisti sitä, että tähän hieman pehmeeseen se menee, mutta ei sillä mitään ongelmia ole edetä tässä radalla. Ja sitten tunnurinhan se tuli ihan mukavasti. Joo, kyllä. Ja on toinen semmoinen, missä sitä katsotaan. Temperamentti. No siinä on sitten se tunnuriväistö, se erikoiskoe, sitä katsotaan, että miten pitkä se väistö on, miten niin semmoinen hallittu. Niin kyllähän siinä oli tämmöisen erittäin vilkkaan koiran väistö. Ensin mennään ja sitten katsotaan ja sitten mennään. Se oli silleen tyypillinen. Kyllä. Se oli oikeastaan niin se, mistä se katsottiin erittäin vilkkaaksi tänä päivänä. Muutenhan se ihan hyvinhän se niin kiinnittää huomioon, tietää ihan oikein missä tapahtuu ja ihan oikein reagoikin, ettei siinä mitään ylimääräistä mielikuvitusta ole. Hermot on ihan +1A, ihan hyvin kestää vaikka paineistuukin, mutta hyvin saa karistettua tuolla kaikki ikävät systeemit täällä. Häntä koko ajan liikkuu oikealla tavalla. Ne on aika kuitenkin lyhkäiset ne palautumisajat kaikkien näiden tapahtumien. Taisteluhalu leukojen lihasten käyttöön, lihaksien käyttöön. Miten se nauttii siitä vääntämisestä. Kyllä se siitä tykkää. Mutta semmoinen ihan viimeinen puristus, semmoinen, että se oikein työntää ja tunkee sitä. Joo, ei sitä ei ole. Mutta sitten sitä nähtiin kyllä sitä pelkoa vastaan taistelua. Se hetki siinä kelkallakin, kun se lähestyi sieltä, niin sehän oli tiukkana siellä edessä. Ja sitten vasta kun se tuli liian lähelle, niin sitten palattiin taakse. Mutta ihan tähän kohtuulliseen +2Ahan se riittää. Puolustushalu. Tässä katsotaan halua. Niin kyllä sillä pienen verran sitä halua on. Kykyähän ja taitoa ei välttämättä tarvitse ollakaan, mutta se, että se seuraa koko ajan tilannetta ja on siinä niin kuin edessä ja sivulla ja siinä, niin se riittää siihen, että se halu näkyy. Terävyys tuossa seinällä, kun se jätetään yksin, niin sitä uhataan siinä ja sitten katsotaan, tuleeko aggressiivista asennetta sieltä ollenkaan. Ei siitä tule, että silleen nöyränä se siinä odottaa, että mitä tulemaan piti ja sitten väistää. Et ihan silleen turvallisen näköistä toimintaa se siinä oli. Eikä mitään jäljelle jää, vaan olet heti se häntä heilu ja se ystävällisyys yli, että onneksi ymmärsit lopettaa tämmöiset tyhmät touhut siinä. Toimintakyky, ihan hyvinhän se suoriutui tällä radalla, niin kuin kaikki silleen ilman isoja apuja. Kelkalla ei tarvinnut mitään apua ja pimeässä sitten sen verran, että me lähdettiin liikkeelle, että se oli ihan vaikea tulla sen pehmeän alustan yli, että siitä niin kun se saateltiin vähän ja kututtiin sitä, mutta sinun ei tarvinnut sieltä perältä sitten kun se pääsi sinne asti. Joo, se tuli ihan suoraan sitten. Sillä lailla nenänsä osasi sit siinä käyttää. Niin kuin oikein hyvin tuohon 1Ahan se kohtuulliseen riittää se toimintakyky. Pisteitä tuli vain 6 puolelta. Se on aina se hieno juttu ja niitä tuli 140 ihan mallikkaasti. Jos sanoit, että se on siellä laumassa se joka asettuu paikalle. Kyllä se on se. Niin kyllä se ihan hyvin pärjäsit yksin tässä. Tosi hyvin. Hieno poika.